Tänään Wave Satasella helsinkiläislähtöinen bändi Santa Cruz, josta on haastateltavana Archie, Johnny, Midi ja Taz. Koko orkesteri. Koko orkesteri, siis toisin sanoen. Koko poppo. No, selitä sä vaikka Archie tähän ensimmäinen, että mikä helvetin Cruz, eli mistä siis tää taiteilijan nimet ja ylipäänsä bändin nimi on peräsi? No siis, alun perin meikäläis Santa Cruz nimen alastava karttapallosta ja siitä lähtien nimi jäi mieleeni. Kameraa tietenkin. Kameraa. Ja ajattelin, että kuulostaisi hienolta bändin nimeltä, Slaulujen soiten yhtyeen nimeltä. Joten kun meidän PM kohtasivat, päätimme nimetä Laulujen soiten yhtyeemme Santa Cruziksi. Sun. Latinon miehen kanssa kohdattiin. Niin... Elikkä joo, siis tää karttapallotarina pitää paikkaa sun... Se on ihan totta, se ei oo mikään läppä, vaikka kliseiseltä kuulostaakin. No tota, ootte sitten ottanut huomioon sen, että jos toi sormi olisi tippunutkin vähän ylemmäs siinä karttapallolla, niin sitten se olisi voinut olla vaikka Los Gatosten ja bändin nimi, taika sitten Red Bluff, mikä olisi ollut tietysti ihan hyvä nimi, mutta... Itse mä arvostan, että äijä on tullut kotiläksi, tää on aika tiikon, mitä teillä on vieressä. Se vähän vituttanut, jos se olisi joku Rovaniemi. Niin oli aluksi Perniä, mutta sinne vaihdettiin. Ei ole tarpeeksi hyvää. Pihti heittää uudestaan. Oliko teillä koko maailmankartta käytössä kuitenkin, ettei ollut pelkästään Kalifornia siinä? Ja sitten meikäläinen, sinänsä ei se ollut mikään semmoinen, että katonpa nyt karttapalloa ja keksin bändille nimen. Vaan katsoin karttapalloa ja sattumalta keksin bändille. Mä olin silleen, että no. No tota, ette vielä vissiin ole tässä onnistunut, kuinka makeita olisi vetää keikka Santa Cruzissa, Kaliforniassa. Niitähän on 36 maan päällä. Niin. Voitaisiin Santa Cruz Tour. Se olisi makea teepaita, se kiertuvet teepaita. No. Se Galapagos saaren keikka on vaikea vaan hoitaa. Se voi... Se... Joku polkee pyörää, että saadaan sähköt keikalla. Se voi olla vähän yleisö kato. No joo, nyt ollaan vissiin teidän stadilaisten mielestä aika kaukana täällä Susirajan takana, niin mitä teille tulee ensimmäisenä mieleen Tampereesta? Mulla tulee negatiivinen uniklubi sun muut. Kummeli. Entä musta makkara? Rockimusiikki. Raimo Helminen kanssa. Ja Tampereen murre. Nääs, nääs. Noinhan se meneekin. Tampereen murre. No mitä se menee tätä? Joo, Tampereen murre. Eihän me toki aikanakään stadista ole kauempaa. Ei, sitten 2 tuntia. No joo. Kyllä. No joo. Itse mun mielestä mä oon kyllä viettänyt Tampereen toisiksi niitä aikaa Suomen kaupungeista. Täytyy sanoa, että Tampere on lähellä sydäntäni. Hieno paikka, hieno paikka. Joo. Salaatte. No joo, tota viime vuonna te löitte hynttyyt yhteen Spine Farmin levyyhtiön kanssa, niin tota mitä? Niin, mitäs päädyitte sinne heidän siipiensä suojaan ja menikö kaikki niinku leffassa vai tuliko vaan vai tota oliko vaikeeta saada toi levyyhtiön vakuuttuneeksi teidän? No siis kyvistä. Siellä oli semmoinen aattari aukivalovirta, joka meistä kiinnostui ja sit tuli katsoa meidän keikkaa ja vakuutti sit loputkin labelistä. This band is worth signing for. Sitten tota, me katsottiin sitä diiliä itsessään niin kuin, yli puoli vuotta ennen kuin me allekirjoitettiin se. Meillä on niin kuin, muutama asia ja sitten katsottiin aika helvetti tarkkaan, niin lähdettiin tekemään mitään hätiköityjä päätöksiä. Ei mitään halpaa paskaa, 2 asianajaa. Että olet sitten vähän pitkäveteinen leffa. Joo, sitten vähän lähti se, niin kuin se hohto, että ei ollut silleen, että ui vittu biini, sitten kirjoitetaan. Vaan se oli niin kuin ui vittu biini, sitten kuopas meidän, mitä on ne nimet ollut. Ja siinä päivänä, kun kirjoitettiin, se tarvittiin juoda siellä muutama, että sitten lähti jokin baariin ja kaikki oli niin väsyneet, kun oli vaan joutunut polvat kattoo sitä diiliä ja lähti vaan muuten. Niin painut meidän treenitempä käytävässä. Ei ollut kyllä mitkään vuosisadan bileet, valitettavasti. Elikkä tää nähtävästi on teille jo päätyötä, että ette tee enää mitään muita sivushommia. No ei. ei. No, enemmän tai vähemmän, pikkuhiljaa. No, noilla aloittelijoilla... Haluatteko te kertoa, mitä teette päivätyöksi? Haluatko sä kertoa? Mä oon vaatekaupassa duunissa, mutta en joka päivä läheskään. Mä oon baarissa duunissa, mutta en joka päivä läheskään. Oothan. Mä oon töissä vaan. Niin, ei, mä kerron myös videon lasten taras. Siitä on apua meidän kautta. Sehän paras video. Sä oot hyvä, että niinku tulevaisuuden varrella, kun pidät meistä huolta. Niin, niin sitä oli ihan niinku sijoitus mielestä. Mut ostakaa nyt niitä levyjä, niin päästään pois. Ei se duuni, se on ihan kiva. Sano säkin, niin. Mä oon vielä tän kuun loppuun duunis, mut sit musta tulee sossu. Tiesä, jos on tää. Thank you.
No, mikä sai teidät tuota valitteen tyylisuunnaksi tämmösen 80-90-luvun hard rockin? Se on vaan ne vittu hyvä. Oliko se niinku, onko se sellaista myötäsyntystä vai oliko se tietoinen valinta teille? No ei siinä oikein pitää tarvinnut valita, kun soittaa ja siinä hard rockin välillä kunta. Varsinkin se alkuvaiheessa eli ja hengittää sellaista musaa. No. Niin ei siinä tarvitse miettiä, että soitetaanko nyt jatsia vai vittu kasarihan rockiin. Oli se jatsi oli tosi lähellä, kun lähdettiin siihen, mutta päädyttiin tällaiseen. Tämä on niin helppoa. Se jatsi teki, niin jatsi teki mulle liian tiukkaa, niin minä olin valinnut tällä aikaa. No silloin kun 2007, kun aloittelitte, niin toinen ei ollut kaikista ehkä niitä suosituimpia musiikkigenrejä silloin, mutta nythän se on taas nousemassa. Mitä suosituimpia genreistä vaikeampi silloin, kun löydät sen läpi, kun on niin helvetin paljon bändejä. Niinpä. Aivan. Mulla on teemme päästään helpompaa. Mut vituiks meni. No joo, no teidän tää musiikkigenre edellyttää tota hiuslakkaa, kireitä housuja, sitten tietysti erilaisten näiden nautintoaineiden suurmittaista tai vähintäänkin katuuskottavaa käyttöä, niin mitä teille kuuluu Raideriin? Onks teillä niinku jaskaa ja kavereita vai onko Muumilin parilinjalla? Ollaan ainakin aika ammattimainen bändi, ettei me doka tai näin. Ja nyt sitten pystyykö kukaan se sanoo vakavalla naamu? Meidän Raideriin ei oikeastaan kuulu muuta kuin bissejä ja... Bissejä. Ja vielä vähän bissejä. Vähän siideriä. Pari saa parkkarin vähän siideriä. Lavan alle. Laitti siideriä. Kuka kantoi viimeksi sitä siiderisikkaakin lavalle Ylöjärvellä keikolla? Pitäähän ne sun juomat jonkun kantaa. No joo, no teiltä tuli ulos levy Screaming for Adrenaline keväällä, niin, for vengeance. Niin minkälaisen tuota vastaanoton se on saanut? No ihan helvetin hyvä, että arvostelut mitä siitä on nähnyt, niin on ollut aika helvetin jees. 4-5 tähtä siitä on tullut. Paitsi Inferno. Inferno ei tykkää, eikä rumba. Inferno, me oikein käytin katto, kuka vittu sen oli ollut. Facebookista etsi. We hunt niin. You down! Tulee kohta, kun lähestymiskielto saadaan. No joo, tää ensimmäinen levy, niin se nyt määrittää aika paljon bändiä, niin ootteko seisottako 100% sen takana vai jäikö vielä jotain niin kun kaivelee ja parannettava? No siis itse on kuullut ne biisit niin monta kertaa, että mä vaan venailen sitten, että pääsee tekemään seuraavaa levyä ja tuomaan uusia juttuja siihen musaan. Että ei todellakaan jäänyt kaivelemaan, mutta nyt kun se kuuntelee, niin on jo sillain siirtynyt seuraavalle tasolle. Olisi ehkä tehnyt asioita toisin, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska niin varmaan on ehkä Jimmy Pagekin siirtynyt toiselle tasolle, mutta ei se ehkä tekisi mitään uudestaan Led Zeppelinin ekalla levyllä, koska se oli sitä aikaa ja sitten soundia, ja sen täytyy olla just niin. Vai mitä pojat? Juuri näin. Ei lisättävää. Kertasin itseäni juuri Jimmy Pagekin. Ja meni läpi mulle bändin. No löytyykö täältä Scream for Adrenalinta, niin löytyykö siitä joku biisi, mikä on erityisen hieno teidän mielestä, vai niin kun, onko kaikki yhtä hyvä? Anthem for the Young and Restless, ihan mun lähimpänä mun sydäntä. Ehkä Atlantis Renegades. Pärikaa sit nimikkobiisi. Nikillä pää. Nothing compares to you, siinä on Let's Get Peace. Se on mun toiseksi leppari piispäin. Kyllä mäkin siitä tykkään. Mulla on sama laatupiteita. Joo, ja tää on monesta muustakin mediasta jo, että joissakin biisissä niin kuulostatte kyllä siltä kuin niinku Gunnarit parhaimmillaan, niin onko se tietoista kehitystä vai onko se myötäsyntystä, että tyyli on kehittynyt siihen? No siis, sitähän me ollaan diggailtu, että kyllä se tietenkin tulee sieltä läpi. Se on, mun mielestä on erittäin hyvä, että kuulostaa siltä kuin Gunnarit parhaimmillaan. Koska silloin on niin yleensä aika helvetin hyviä, koska Gunnarit pitää olla niin parhaimmillaan. Niin, niin. Koska Gunnarit parhaimmillaan on aika helvetin hyvä bändi. Kyllä. Kiitos tästä. Ei mene kieltämään todellakaan. Että... That's true. Onko joku lisätä tähän?
ei lisättävää. No sitten samoin teitä on myös verrattu joko tahallisesti tai tahattomasti Reckless Loveen, niin onko täällä jotain yhteistä sen bändin kanssa vai ainakin levy tuossa kattaneet, että krediteissä ainakin oli maininta. Siis yhteistä on se, että ne on hyvin frendejä ja kyllä kun on sama skene, niin pyöritään paljon yhdessä ja pidetään hauskaa. Ja periaatteessa me ollaan niin kuin sama kenttää kolutaan, mutta on kuitenkin ihan erilainen bändi. Ja se on mun mielestä hyvä, että ne on esimerkiksi avannut tuonne ulkomaille oviin. Et mekin just taas tikkäämään Briteissä, ollaan samalla lafkalla siellä, niin sehän on niinku aika iso juttu siellä. No vähän me ollaan, niinku sit tiiätsä... Aja, niin. Ruvetaan saa aivot lyömään tyhjää. Joo, siis me ollaan niinku sama asia ajetaan periaatteessa tuodaan niinku hard rock musa, pitkätukkaisten renttöön soittamaan hard rock musaa takaisin, niin kuin, takaisin tulille. Mutta olemme kuitenkin loppupeleissä tosi erilaisia bändejä. No tota, teillä on myöskin tää ulkomuoto on aika tämmönen 90-luvun hard rock bändi. Onks se myötäsyntystä myöskin, että eiks niinku yksinkertaisen lyhkysellä tukalla voi soittaa? Ei voi. I like my hair. En mä tiedä. Se vaan on ollut mulle ihan sitä selkosaneen. Eikä ole varaa käydä parturissa. Koska pitää maksaa naisten hinnat, kun menee parturiin. Niin tällainen. Se on ihan totta. Niin. Joo. Ei ole. Hirveet riistä hinnat. Kun menee missä on tuolla viitti, että miesten leikkuu 5 euroa, niin ei muuten tuu vittu mitään. Ei siis, tää niinku luukkikysymys on aina niinku jotenkin, tai sitä aina kysytään. Ja en mä tiedä, jokaisella on varmaan semmoinen, niin kun löytää semmoisen oman jutun, niin sitä haluaa vaan toteuttaa. Ja jotenkin se on mulle tullut itsestäänselvyytenä, että ei ole ikin miettinyt sillä lailla, että vittu, nyt tehdään näin ja nyt tehdään noin vaan. Mä oon miettinyt aina ihan helvetystä, minkä takia sitä kelataan niin paljon. Mä ymmärrän, että sitä kelataan, koska... Siis mäkin tietyllä tapaa, mutta mä en ymmärrä sitä niin kuin yritetään lokeroida ihmisiä. Vittu, kato meitä. Jääpä alkaa oikein filosofi. Miksi ihmiset tää nukkuu? No joo. No joo, ehkä tää riittää tästä.